Niin, Kuopion viinijuhlat. Joni on jotain leijuu siellä. I just ran like down the die. I don't know why and I don't know. Aha, pojat aikoo painaa jädeä vai? Painaako sitä rommi rusinaa? Oh, meillä kuski. Kuopio on kiva kesäkaupunki. Haluis kahvila. Mut sit tää onkin soitin kauppa. No niin, nyt me ollaan F-musas. Pistet tossa tommonen ja sit tossa on noin. Tossa on vielä noit. Noit. Tossa on tollasta. Ja mä viittaan yhteen mun vlogiin. I mean, look at this. Miten mä voin olla ostamatta, kun tää on vielä 136 EG-alennuksessa? Tää lähtee nyt messiin. Mä en aio edes testaa. Ja multitasking. Ajan tehokäyttäjä. Ne vähenis. Voisi tuoda mulle yhden tommosen IPAn. Joo. Roma, käy hakemaan meille corndogit. What you gonna do about it? Might as well crack it open. Since it's cold enough. Sä käydä hakemaan meille corndogit. Coming right up. Oikeesti. Vittu, näitä loppuja nyt on. Niin, säkin haluat corn dogin siis. Joo, oikeesti, miksi? No vittu, okei. Mä teen töitä tämmönen läppä silleen, okei. Woo! Joo. Salessa ostoksilla monin uusi munaton ruokavalio on erittäin munaton. Pientä paskaa täältä nyt kaikkia. Pientä paskaa olisi löydettävä. Spinnerin sais. On siinä munaa vai ei? Taivas on pinkki. Meikä ei.